Jaa, että Ervin löytänyt seuraa. Ja se saa tyttö olla aika sokea, jos sen matkaa lähtee. Ehkä munkin pitäisi. Niin miten tää toimii? Laitatte sukupuolen kautta olioon. Me käsittelemme tilauksesi ensisijaisesti. Tässä on kysymyspohja. Voitte kysyä kumppaniltani nämä kysymykset ja hän kysyy sinulla samat. No ei sukupuolella mitään väliä ole. En mä mitään oliota halua. Tosi outoja kysymyksiä. Kiitos. Voitte istua odottamaan. Kumppanin lämmittämisessä menee hetki. Nyt hän on sitten valmis. Voitte käydä istumaan. Hei Joe, mitä sä täällä teet? Samaa voisin kysyä sinulta, Kakara. Shh, täällä on muitakin, jotka yrittävät viettää romanttista iltaa. Mentävä on, mennä mun täytyy ystäväni katsomaan. No mut kun mä halusin kauniin naisen. Eikö mä mukaan ole tarpeeksi kaunis sulle? No. Hei Joe, oot sä kaunis? Älä viitti muijuttaa, sä oot kauniinta, mä tiedän. Nythän tehdään nyt kahvia. Lihaa! No niin! Ai Lufi. Oot sä nähnyt Sanjia? Sanjia. Se lähti seuraavassa motelliin. No niinpä tietysti. No, mitäs sä täällä? Onko sunkin seuralainen hukassa? Nope. Tohtori Sydämen varastaja tulee aivan pian. Jaha, ymmärrän. Lihapizza extra lihalla. Lufi, jaa pizzasi kanssani! No niin, mukivaraja. Lähdetään. Varo, etten varasta sydäntäsi. Varastit sen jo. No, jäihän mulla tää pizza tähän. Rakas! Lufi, ehkä mä sä hakemaan mua. Nope. Mä tulin hakemaan pizza. Näin on idiootteja! Aina, älä nyt on äiti. Sniper-sama! Niin. Mä oon aina halunnut kertoa sulle, kuinka paljon mä sua. Haluaisitko te viiniä? Ei kiitos, olen absolutisti. Sehän on oikein kaunis elämän periaate. Niin, olin siis sanomassa, että aina kun näen sinut... Haluaisitko te pihviä tai jotain muuta purtavaa? Voisin ottaa kylyksen. Selvä. Niin, olin siis sanomassa, että aina... Päiviä, onko silmoja pidellyt? Niin, olin siis sanomassa sinulle, että kuinka upeaa... Meidän periaatteemme on, että saatte viettää rauhallisen illallisen aivan kahdestaan ilman minkäänlaista häiriötä. Snipersma, kuuntele! Mä rakastan sua! Voi hyena. Minäkin rakastan sinua. Mennään nyt orjuttamaan Ohun vuoret yhdessä. Kyllä, herra. Ryömit perässäni. No, jos sä tulet siitä onnelliseksi. Kas, päivää Sorokun. Mitä sä täällä teet? No, Nami suositteli tätä paikkaa. Entä itse? Luffy etsi mua, joten... taidan olla vähän eksynyt. Haluatko liittyä seuraan? Kai se käy. No, mitäs kuuluu? Ihan hyvä, kai. Jumalauta, nainen, mä rakastan sua. Minä luulen, että et halunnut puhua tuon Siinä ei ole väliä. Sano nyt vaan, että sä rakastat mua. Minäkin rakastan sinua. Katso papeliin, poika! Ässä! Mites valkoparjan luona menee? No, Marko löysi itselleen vaimon ja taas murhattiin. Maanantaina etsimässä mies, joka kutsui itse. No jos mä näen sen, mä putkista. Varmasti persukselle. Kiitos, mä toivoinkin, että sä sanoisit noin. Mites rakkauselämäsi, kun kerran olet täällä? Rekkapalvelussa. Siinähän se seisoo. Tuossa oli siis kahvila.
jos se olisi hyvin tullut, niin haluaisitko sä lähteä mun kanssa sinne? No puuathan maistuu aina. Hyvä, lähdetään. Sieltä saa myös hyvää pirikaktusta. Luffy perkele, etkö sä muista mitä mä oon sanonut siitä pirikaktuksesta? Onetsan! Kuro, minä olen poika, joten et voi kutsua minua siskoksesi. Niin, mut eikö se ole niin, että pojat tykkää tytöistä ja mä oon poika ja mä tykkään susta? Kutsu minua silti Anikiksi. Aniki! Taas. Mulla on nälkä, Aniki. Juurihan me syötiin. Chutora oli paljon parempi Aniki kuin sinä. Kuro, kuules nyt. Chutor kuoli, kun se sai jääkaapin ovesta päähänsä. Et voi sanoa, että hän olisi parempi kuin minä. Kyllä hän oli parempi, koska hän antoi minun syödä silloin kun halusin. No mennään sitten syömään, jos sä haluat sitä noin paljon. Jee, Aniki on paras! Kiitos. Mitäs sä juot? Piirtelyä. Kiva. Oletko sinä tänään niin kovin hehkeä? Elämäni on pimeää ilman sinua. Voi, olet valoni. Oletko käynyt salilla? Lihaksesi paistuvat valkoisen kouluuniformin läpi. Voi pyydän. Karataan jonnekin. Mennään pois täältä. Ihan minne tahansa. Mestari, Niin. Häiritsin minun herkkää hetkeä. tuo ei ole laitjakama, vaan Kokkola. Mut sillä on viikset! Niin, se on laitkokis, jolla on liimattu viikset. Olen pahoillani. Meidän suhteemme. Se vaan ei voi toimia. No, teit ihan oikean päätöksen. No Päiviä, minun nimeni on Hopeanuoli, toisin sanoenkin, ja se ei sitten tule siitä viinasta. Olen Ohun suurjohtaja, tai siis olin, ennen kuin aion poikani pojallani Viitille. Ja jos aiot kysyä, tuleeko hänen nimensä tästä valitettavasta huumerohasta, niin ei, kerro jotakin itsestäsi. No, nimeni on Trafalgar Laag ja olen merirosvo. Yksi supernovista ja yksi kaapparilöördeistä. Liittolaiseni Monkiini Luffy on täällä jossakin. No mutta, saanko kysyä jotakin? Jos kerran annoit paikkasi pojallesi, eikö se tarkoita, että sinulla on vaimo? Hei, niinpäs muuten onkin. No, hän kuoli, kun olin pitämässä hauskaa miesten kesken. Eikä meillä koskaan ollut oikein lämpimät välit. Hän opetti pojastani rauhaa rakastavan hipin, vain koska tapailin muutaman nartun hänen selkästä takana. No, mutta mitä voit odottaa Ahun suurelta pelastajalta? No, ei kai mitään. Onko se sun miekkasi? Kyllä, ja se on katana. Saisitko kokeilla? No, jos haluat, mutta eihän sinulla mitään toivoa sellaista ole käyttää, kun olet koira ja eihän sinulla ole edes peukaloita. Usko tai älä, mä olen nopea oppimaan. Musta tulee maailman paras miekkamies. Eikä tule! Rose! Tohtori, Tiedätkö mitä? Mä selvitin niiden simuliittien salaisen suunnitelman. Ne on Bermudan kolmesta tulleita. Bermudan kolmioista. Niin. No, sit jos me voidaan rikkoa muutamaa fysiikan lakia, me voidaan rakentaa alus, että me päästään sinne, että me voidaan pysäyttää ne. Tai mitä olisi etikkakurkut? Etikkakurkut. Niin, etikkakurkkuja. Haluatko? Ei kiitos. Entä jos laittaisin mulle punaisen näntärin sanomalehteä? Sä olet Nero! Mennään pelastamaan maailmankaikkeus! Minä tanssin. Se on kehon tapa puhua. Ei vaan meditointi. Miksi tämä on mielellä toisin kuin sellaisen epämääräinen helmysesi? Minä en meditoi, vaan minä käytän hypnoosia.
Minä en usko hypnoosiin. Kuule, meidän suhteestamme ei voi tulla yhtikäs mitään. Sinä olet kyllä todella nätti, mutta tämä suhde tarvitsee hypnoosia. 1, 2, 3, Jango! Lähdetään klubille tanssimaan! Olet niin jumalattoman kaunis. Mikä on nimesi? Itse olen Klein. Leidara. Sinun silmäsi, ne ovat niin kauniit, kun katsoisi sinistä taivasta tai syvää aavaa sinistä merta. Hei, kiitos ihan hirveästi, mutta Sun hiukset, ne on niin kauniit, sä et ole ikinä tarvitsemaan mitään kemikaaleja niihin. Ne on luonnollisesti niin kauniit. hei, Klein, naama tänne ja kuuntele, ihan oikeesti. Et tule koskaan enää olemaan yksin. Muutamme Norjan Niemimaalla ja saamme 3 kaunista lasta ja asumme puisessa mökissä. Mä en halua Kreikkaan ja mulla on oikeesti yksi asia, minkä sun pitää tietää. Tuletko vaimukseni? Klein! Mä oon varattu ja mä oon mies! Niin. Janna! Mä en tiedä miksi mä olen täällä typerässä paikassa. Mä en tahdo olla täällä, mä aion viettää koko loppuelämäni yksin. No ei siinä, että mä sun kanssa täällä haluaisin olla. Mä tulin treffeillä mun ihastuksen kanssa enkä milloinkaan hullun kiukkusäkin. Ensinnäkin se on kiukkupussi, eikä mikään säkki. Toiseksi, miksi sä sitten vaan lähdet täältä? Ja koska täältä ei saa poistua niin kuin 45 minuuttia. No ole sitten hiljaa. Mä puhun jos mä haluan. Ei, jos se musta riippuu. Ihan oikeesti, niin tapahtuu. Lääkäri kun? Läpin! Ei mut pois täältä, mä oon treffeillä 3 muraa ja 1 hullun löytävä sinisen kissan kanssa. Me varattiin Soron kanssa hotellihuone. Voit tulla mukaan, jos tahdot. Ei muuten voi. Ei tätä parhaita! Irti! Ei! Sitä paitsi Sora, mulla on sellainen kirja, joita sä voisit lainata. Sanon jotain. Chopper tulee mukaamme ja lainaa kirjojen sinulle. Aivan mahtavaa. Eikö olekin? Minun pitäisi varmaan lähteä. No hei Joe, älä, mulla on ollut niin hauskaa sun kanssa. Mutta kello lyö kohta 12. Levin eksoottinen hieronta. Levin kellarissa. No jos se haluaa, että mä löydän sen takin, kai se haluaa, että mä näen sen uudestaan. No niin, nyt seuraa tärkeä tiedotus meiltä treffipalvelun puusilmänjohtajilta. Hei, sä oot mun vuoro puhua! Eikä ole. Ampas! Elikkä täällä olemme Pinkki ja Sininen. Toivottavasti olette viihtyneet tämän perheyrityksen parissa ja saaneet paljon romanttisia hetkiä uusien ihmisten kanssa. Ja jos ilmenee, että kumppani ei ollut oikea, voit aina vaihtaa sen. Sinun ei tarvitse olla paskassa suhteessa. Muista, sinä ansaitset parempaa. Ihmisellä on 2 korvaa, jotta kuulisi, 2 silmää, jotta näkisi, 2 jalkaa, jotta voisi kävellä, 2 kättä, jotta voisi tuntea ja koskea. Mutta ihmisellä on 1 sydän. Mutta miksi? No siksi, että jokaisella on se toinen tuolla jossakin. Ja te löydätte sen. Me luvata se.